Nyt on kortti kädessä. Miltä se tuntuu? Ihanalta, kiitolliselta, upealta. No minä tein näitä villasukkia tähän keräykseen, 4 kappaleet. Ja lähinnä isäni ja hänen veljensä ja varsinkin hänen kaatuneen veljensä Olavin muistolle. Siihen laitoin sitten tekijäksi laitoin leskimummo Mäntyharjulta, kun en halunnut tarkemmin, koska kiitoksen olen saanut tässä elämässä jo sitten. Keskiviikkoiltana olin täällä oltiin loimea laittamassa ja sitten siinä väliajalla katsoin ja ruppisin hihkumaan sitten siinä, että upeeta. Ja kirjoitin sitten sinne, että kutoja löytyi. Tyttären perheelle laitoin viestin heti WhatsAppissa ja sieltä tuli vastaus, että upeeta, että tytär kirjoitti, että sinä mystinen mummo, että